Ekologinen septi ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Moikka! Se on kuulkaas toinen päivä lokakuuta. Ja eihän ole kuin kolmas päivä, mitä mä höpötän. Niin, se on kolmas päivä tiistai lokakuuta ja me ollaan lähdetty reissuun. Eli tästä nyt sitten Juhani Vastamäen ehdottaman sarjan Back to Spain. Ja liitetään siihen perään vielä matkailuautolla Espanjaan. Niin semmonen sarja ja ensimmäinen jakso. Me ollaan matkalla siis tällä hetkellä Turun moottoritiellä Kaarinan Best Parkiin tai Best Caravanin pihalla olevaan Best Parkiin sinne. Ja yövytään siellä yö ja huomenna aamulla sitten aikaisin ja ajetaan Naataliin ja Finlinesin FinSiriuksen kyytiin ja sillä sitten tonne Naataliin ja kuvataan sieltä tosiaan matskuu, että minkälainen se on se FinSirius sitten, mutta tästä lähtee meidän reissu kohti Espanjaa. Ja rallut yhdessä pankki, että eipä mulla sitten muut. Näin on, ja liikennettä nyt on jonkun verran, että kellohan on tässä 15.43. Niin. Nyt aletaan olla Kaarinassa. Tässä on Best Caravanin paikka ja tässä vasemmalla on sitten noit matkaparkkipaikkoja, mutta täälläkin on Best Caravanilla, niin aika monessa näistä paikoissa niin on kanta-asiakkaille ilmanen pesukatu, niin mennään vähän huuhtaseen lissua. Tästä päästään suoraan kurvaamaan tähän pesukadulle. Ei muuta kuin korttia sisään. Siellä se herra pesee autoa. Joo, täällä on näppärä pestetyöltä, täällä on kunnon pikkaat ja kaikki niin turvallista touhuta. Ja kunnon aineet, nämä vaatteet ja kaikki, niin näiden autojen pesuun tarkoitettuja vettä. Kerro, mitä sä oot tehnyt. Se lämmin. Laitettiin tuohon semmoista Starbitein, mikä rain coveri, se nyt oli tuohon tuulilasiin, että jos sitten kovaa sataa, niin sen pitäisi hylkiä vettä sitten komeasti siihen. Mut semmoinen nyt hinkattiin, en tiedä, nyt aika Karate Kid fiilis menaa. Wax on, wax off meiningillä ja hiki päällä. Ei mitään, nyt äkkiä syödään ja sitten alkoikin 8 moottoriturvat. Eli lokakuun tokapäivä tänään, maanantai, tiistai, kolmas päivä. Tää menee tosi hyvin, tiistai kolmas päivä. No niin, täällä ollaan Best Caravanin Kaarina pihalla. Saatiin pestyä auto ja ajetaan auto hallista ulos, niin vettähän sataa, mutta se kyllä toisaalta tiedettiin, mutta tärkeintä oli saada toi tuulilasiin toi tommonen sadesuoja tai tommonen kalvo ja sitten muutenkin vanhat liat pestyy pois. Kello on 7. Tunnin päästä alkaa moottoriturvat. Sitä ennen meidän pitää... No niin, sieltä tulee gaffet alas. Sitä ennen meidän pitää saada syötyä. Vedetään tosta lohta airfryeriin. Kummis me menee häntä vai toi? Tämä menee sitten. Toi osa menee airfryeriin. Saaks nää vielä nää? Joo. Tuleeko meidän tuosta toisesta kraavilohta? Tulee. All right, toisesta kraavataan ja... Ensin vedetään nämä ruodot täältä vekkaan. Joo. Tuli ostettua tällainen kala, missä on ruodot, niin... Joo. No mutta,
tällä jatketaan. Ja no, sitten moottoriturvat ja siinä se ilta onkin. Huomenna aamulla aikana herätys ajetaan tästä Naantaliin. Tavaraliikenne, Kapellskär, Långös, terminaali B. Ja tänne tullaan sitten. 250 metrin jälkeen. Eiköhän nyt on voi poistaa. Poistetaan toi reitti tosta ja noin. Ja lähdetään ihmettelemään vasemmalle Finnlines cargo checking. Ulksaatama Finnlines checking suoraan mennään. Siellä on henkilöauto, matkailuauto ja matkailuvaunun kuva ja siinähän se on brand new Finn Sirius. Suoraan. Suoraan. Finnlines checking. Niin tossa lukee jo Finnlines checking. Ja niin kun se menee tuolta laivan niin kuin keulasta varmaan niin kuin jotenkin sisään tuonne reunalle. Jollain tavalla johonkin varmaan joo. Mielenkiintoista. Checking tosta vasemmalle ja... No niin onkin. Ja tää nyt ainakin mun mielestä kohtuullisen selkeät nämä kyltit on, että ei tässä nyt kauheasti voi missään. Ei. Kuuluisat viimeiset sanat. Kohta ollaan jossain. Niin. Eikä olla. Tää näyttää ihan... Ei, ihan oikealta näyttää. Siellä on jo joku jonossa. Kyllä, kyllä. Green line. Joo, mä en näe nyt ihan vielä noit. Mä näen vaan ton vihreän merkin tohon autoon. Missä se niinku se check-in oikein on? Tossa se on. Siinä on henkilöauto ja matkailuauto meidän edessä, mutta ei ole checkingi vielä vissiinkään auennut. Koska... No ne. Tässä me ollaan. Nyt me ruvetaan keräämään sit jumppavaatteita. Jep, ja mä menen ajaa parta. No ne. Kaista numero 7 on tässä. Hetkinen. Kaista numero 7, me uskotaan. Kyllä. Me uskotaan kaista. Joo, siis kaista numero 7 meidät ohjattiin. Katsotaan, mennään sitten tänne. Kuorma-autot kielletty näyttää navigaattorina. Se on kiva no juttu. Kyllä. Jäädäänkö me tähän niinku odottaa vai mitä? Tähän me jäädään kaista numero 7. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Laiva on niinku tuolla. Jep. Nonne. No me siis venaillaan. Jep. Näin me odotellaan tässä. Jouduttiinko me tähän seiskalle sen takia, tai päästiinkö me tähän seiskalle, kun meillä on se matala perä? Joo, ilmeisesti kun mä varausta tehdessä ilmoitin jo, että autossa on matala maavara tuolla takana, pitkä takaylitys, matala maavara, ja ottivat sen huomioon, ja tässä vielä lastatessa, ilmoitin tässä, tämä checkingin, rouvaneiti niin sanoi, että... Rouvaneiti. Niin, kun en tiedä kumpi oli, niin sanoi, että hän ilmoittaa vielä erikseen. Mä oon kanssa täällä. Erikseen ja sanoi, että ajappa tähän seiskariville. Niin. Semmoinen homma. Jes, kohta ollaan laivassa. Sitten mennään syömään aamupalaa. Kyllä, näin tehdään. Muuten vähän näin varuiksi. Tuonne noin, mutta mä vaan käänsin sen tollain. En tiedä vielä. Katsotaan. Eikä tänne ihan reunimmaiseen vai mihin? Oota hetki, se näyttelee tossa.
tosi. Mä oon mennyt tuolla laivassa. Ja. Uhu. Sitten ei muuta kuin kamat kasaan ja menoksi. Mennään laittaa sähköt ja kaasut. Yes. Eli kun laivaan tullaan, niin viimeistään tässä vaiheessa pitää sitten sammuttaa auton kaasupullojen hanat. Odotetaan, että tuotu vedet niskaan, kun mennään tuohon. Me otettiin autoon sähköt laivasta, niin saadaan pidettyä jääkaapit päällä ja näin poispäin. Ei muuta. Kaasut on kiinni. Luukku laitetaan tähän tällain kiinni, mutta ei laiteta lukkoa. Ja sitten tämmönen, kun laitatte tämän tarran, niin tätä ei kannata nyt ihan kokonaan liimata tuohon, mutta ottaa tämmöiset pätkät molemmista päistä, kun nyt saadaan irti vielä. Niin tämän tarkoitushan on vaan kertoa, että täällä on näin. Tuohon kun se laittaa tollaan, niin sitten lähtee helposti irti. No pitää luukut jättää auki ja sitten pannaan vaan auto lukkoon, niin ei muuta kuin lähdetään katselemaan, minkälainen potski tämä Finnsirius on. Tämä meillä oli auto tuolla niin kuin laivan peräsuunnassa tai peräpuolella ja nyt kävellään, meillä on hytti tuolla keulilla, niin täältä mennään sitten läpi, mutta tästähän nyt näette sitten samalla vähän, minkä näköistä täällä on. Tuolta päästään menee eteenpäin. Joo. Ollaan jo myös kannattanut mennä tuolta vasemmalta täältä puolelta, pääsee. Se oli tuolla vasemmalla. Täältä pääsee. 9.00 on tossa. Eli lähdetään tänne. Pitäisi olla täällä niin kuin suunnilleen laivan keulissa. Keulis, mitä mä keulas? 05.03. All right. Katsotaan, minkälainen hytti meillä on. Mitäspäin tää? Eikö tää vaan näin? Tässä on tämmönen vilautusavain. Onpa hieno. Varoppa. No on kyllä ihan magee hytti. Ei vitsi, mitkä ikkunat. Oispa tää pidempi risteily. Niin. Nyt onkin liian lyhyt reissu kyllä. Ihanaa. Tää on ihan tämmönen. Wow. Tää on tosi makee. Oh. Täällä on kuohujuomaa, jos haluaisi juoda. Tää on tosi hieno hytti. Ei vitsi. Mä oon ihan äimän käkkyrä täällä. Makee on hytti. Oh. Todellakin. Kato, täällä on kahvi, nappikahvikone ja kaikki. Mitäs täällä oikein on? Oh, telkkari on siinä iso skriini siinä ja sohvat ja suklaarasiat ja pappa valo sinne. Kun mä tiedän, mistä ne tulee. No niin. Katsotaas. Onpa hieno. Täällä ihan vaan varus voisi käydä suihkussa, kun on näin hieno suihku. Saaretin suihkua ja... Ei. Tyylikkään näköinen kyllä. Tosi tyylikäs, ihanan näköinen. No jos sä vähän siirryt taaksepäin, niin... Taakse, no kengät ja lasten. Näin, niin... No. Joo, on kyllä erittäin tyylikkään näköinen. On, ihana. Oi vitsi. Laitetaan vielä valot sitten päälle jossain kohtaa, kun löydetään ne. Tässä on joku touchscreen. Oi, täällä on mulle jotain. Lights on. Kato, täällä on valmiit nää. Noin, nyt tuli valoa päälle ja täältä saa vielä. No niin. Täällä on valmiiks nää. Joo, kiva. Tästä voi laittaa tietysti verhoon kiinni, kun menee nukkumaan. Joo, niin ja siis se alu. Niin, kyllä. Nyt mennään syömään. Meillä on siis toi meidän hytti, mitä kuvattiin äsken, niin se on niinku luksus hytti. Ja siihen kuuluu tämmönen
aamiainen. Olisiko täällä? Joo, se on varmaan siellä. Eli siihen kuuluu aamiainen tämmönen Mickey's Wine at Dine. Ja täällä on tämmönen... buffet. Jonkun näköinen. Onpa hienon näköinen paikka. Mä voisin wow. vähän kuvata tota. No kuvaa. Mä etin ne buffet. No, miltä se vaikuttaa? Tää on ihan älyttömän hieno. Siis tää on tosi hieno paikka. Nyt tulee kuoharit ensin ja sitten tulee lämpösyöntä. Listalta saa valkata yhden lämpösen aterian ja sitten tuossa on vielä noutobuffa siihen kylkeen. Mihin me mennään istumaan? No mennään joko tohon tai tähän, että ollaan niinku ikkunan ääressä. No mennään tonne. Tänne. Joo. Tälleen kyllä on kiva aloittaa niinku reissu. Niin. Cool. Kyllä. Skål. Eli nyt ollaan kannella 11. Tuossa on info. Sitten tuolla on lokeroita. Jos on päivämatkalla, niin voit sitten, jos sulla ei ole hyttiä, niin sä voit tuolta ottaa lokeron itsellesi. Tää on myös joku peli. Ja tuolla on sitten Gargo-niminen kahvioruokala. Ja täältä mennään sitten. Okei, täällä on Waffin peliautomaatteja, että jos kiinnostaa, niin tästä sitten ja täältä mennäänkin sitten kahvia. Oi, että tässä. Täällähän on näitä oleskelutiloja ja ravintoloita paljon. Ja tää on kiva, että täältä näkee kyllä tosi hyvin niin kuin jokaisesta niin kuin avarat isot ikkunat. Me jatketaan eteenpäin tästä 11 kantta ja tässä on sitten vasemmalle tulee toi kauppa. Mennään, infopiste on siinä. Tuolla on pelisali ja täällä on. Mennään toikin kattoo sit hetken päästä, mutta täällä on sitten iso. Iso kauppa. Tässä on niinku itse palvelukas. No. Tän täytyy kans käydä täällä. Joo, meidän täytyy siellä sitten käydä. Kyllä. Ja muutenkin tää on niinku tosi kiva, kun tää on tällaista avaraa tilaa paljon.
Täällä on Kids Corner. Mennään katsoa lasten nurkkaus. Ihanan näköinen toi kaksikerroksinen bussi. Joo. Täällä on perinteinen pallomeri ja sitten täällä on... Oh. Joo. Noniin, lapsillekin löytyy sitten puuhasteltavaa. Se on hyvä homma. Se on hyvä homma. Ja siinä on vähän ohjeita sitten lasten leikkihuoneeseen. Ja Sanna siellä foto. Joo. Matti todistusaineisto, niin. Että sä oot ollut lasten nurkas. Ja täällä nyt on sitten lisää pelejä ja täältä päästään sitten Barrel Bay Baaret Tapas terassi. Katsotaas tää. Tää on kans tässä 11 kerroksella. Tässä 11 kerroksella on niin paljon kaikkea. Täälläkin on iso ikkuna merelle. Tää on aika hauska. Tässä on tämmönen takka ja... Ei meikä kuvata tää rallukuvaamaa. Täällä on itse asiassa esiintymislava. Ja nyt baaritiskit on tietenkin kiinni, mutta siistin näköinen. Tää on kyllä hienon näköinen. Ja sitten täältä. Ei mitään hätää. Pari juttuu tässä nopeasti menee. Ja täällä laivan iloiset henkilökunta. Wow. Täällä on Finlandsin oma tuoksu höyrysauna räätälöity tänne. Wow, wow. Tää on ihana. Ja sitten tää ihana musiikki. Sitten tää mahdollisuus myös rentoiluun. No, oli vähän ajatus, että olisi käyty kokeilemassa. Näin mä laitan auki tuota ovea. Kiitos. Oli sitten vähän huuta. Noin pieni. Täällä on mieletön. Kuntosalia ja täällä on sitten jooga-mahdollisuus. Niin, että voi niinku ohjattu jooga, kato. No niin, mä just sanoin, että mä tuun tekemään aurinkotervehdystä tänne näin ja mä en siis oikeesti ole mikään joogaja, mutta joo. Täällä on kuminauhaa ja mattoa ja... Aiku ihana. Ja tämän jälkeen sitten tuonne kylpyläosastolle. Niin, siinä on heti ohjeet, kato siitä. Nyt alat sitten... No joo. Sieltä voi valita oman ohjelman. Just. Hyvä. Ihanaa. Tämä on tosi kiva. Kyllä, me yksi hikijumppa tullaan vetämään tähän. No niin, jossain välissä. Tämä on aika makea kyllä tämä. Ihana tämä on. Ja sitten kesällä tietty baari auki. Ja... Tosi makea. Ja tuolla on sitten porealtaan, sieltä on aika kiva. Onko se niin, että toi on sekä miehet että naiset pääsee siihen samaan porealtaaseen? Kyllä. Joo, ja sitten siellä aurinkokuvaa. Aika ihana tää. Tää on sitten tosiaan kesällä, niin tää on varmaan niinku ihan täynnä jengiä. Tää on niin hieno. Onneksi tää luon pala sillä kohtalaisen kivasti noita istumapaikkoja myös. Ja takaisin sisätiloihin. Jep. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Se mistä mä itse ehkä eniten on noin ikkunapintaan. Joo, sitä. Kyllä. Tässä on hieno, tästä tulee kuva. Joo. Odota sen, kun otat kuvan, niin mä otan tästä. Ja sitten tullaan ihan
Tästä lähtee niinku hyttitasot, perushytti. Ja sisähytti. Sisähytti, joo. Toi valo. Tosi tyylikkään näköinen kyllä. Tässä on tämmönen merikarttaa muistuttava juttu. Täällä ei ole valoa, mutta laitetaan valo sinne. No. Mä luulen, että se meni sinne sisälle. Noin. Että tääkin, vaikka on ihan tämmönen perushytti, niin täälläkin on näitä pieniä yksityiskohtia kuitenkin. Niin jo. Joo. Tää on tosi tyylikäs. Ups, sammutetaanpa valo vielä. Kuvaan sitten tuot, tota, kun toi mies tulee ulos. Joo. Ja musta toi on aika kiva ratkaisu, toi meidän tavallaan ikkuna. Niin on. Niin, ikkuna. Joo, siis äkkiä katsottuna, niin mä luulin, että se oli ikkuna. Niin kun... Joo. Okei. Eli, tässä on tavallaan aikuisten alue ja lapsilla oma huone tuolla. Okei, tää on niinku perhehytti nimellä. Ihanaa. 4 lasta ja... Niin kuudelle majoitus. Joo. Täällä. Ihanaa. Varmaan perheet tykkää. Aika makea. Eli täällä on lasten hytti. Ovellinen. Joo, kyllä. Joo, se on hyvä. Koska tässäkin on hauskaa, että tässä voi sitten niin kuin lapset katsoa omat ohjelmansa. Ai, ja telkkari siellä, joo, aivan. Joo. Ja sitten ihana tää. Siis tää on tosi kiva idea. Joo. Voi ottaa oikein kuva silleen niin kuin... Samaa maailmaa, mutta sitten tästä puuttuu se toinen huone. Että niin tässä on just neljälle makuutilat. Niin, tääkin on neljä. No, on tääkin iso. Aivan, että isoja. Tää on komforttaso hytti, onpas kivan näköinen. Ihanan näköinen. Ai että, otanpa taas yhden. Mä menen tästä ohi, että sä olet kuvat. Täällä on aika lämmin, kun vertaat. Nyt on ollut vähän viileä. Niin, tuli tyylikkäät valastukset. Toi on hauska idea, noin taulut tuo seinällä. Joo. Ja sitten tähän mahtuu 2 lasta. Ja tässäkin on tosi tilava. Tää lattiapinta-alaa täällä on tosi paljon. Että... On. On ihana kyllä. Kun menee taaksepäin, niin näkee, että joku iso toi on. Näin iso. Ei, sä pystyt pyörimään no siellä. No ihan siis. Eikä tässä pystyisi tanssit järjestä. No niin. Joo, ei järjestetä, mutta pystyisi. Mutta olisi voinut. Olisi voinut. Nyt tullaan sviittiin. On upea. On upea. Tästä on toisessa kulmassa semmoinen vähän pienempi versio ilman saunaa ja poreammetta, mutta sieltäkin löytyy kyllä amme ikkunan vierestä. Niin just. Joo, mennään katsoa. Tämä on siis niinku isoin sviitti, oliko se? Joo, ja täällä on sitten, yritän pyörittää kaatumatta. Oho, täällä on sitten ihan niinku oma spa. On. Aivan ihanan näköinen wow paikka. Huhhuh. Onpas tässä. Tää on kyllä luksusta. No nyt on upea. Tässä ei riitä tämmösen pienen ristelyn kellonaika. Ei niin. Täällähän menisi se koko... Niin. Koko aika vaan makaisi tuolla, jos saunassa ja sit pitäis käydä vielä syömässä. Ja sit hei. Sauna. Ja pyöräytetään tästä kamera, niin näette, saunasta on kiva katsella niin kuin merelle ja sama tuosta porealtaasta, että ei ole huono. Jos haluaa niin kuin nautiskella, niin kyllä mä sanon, että nyt on viimeisen päälle, nyt on viimeisen päälle. Kyllä. Ei ole huono, ei. Ei. Todellakaan. Niin täälläkin. Niin, tässä on niin koirien niin ulkoilutusalue. Kiva. Yksi. Ja näitä oli toinen samanlainen vissi. Joo, kyllä, tuolla ylhäällä. Ja se oli yläkerras. Joo, se on sellainen rajattu alue siellä kantella sitten. Tää on kyllä kiva. Joo.
Tämä on näppärä, kun tämä on tässä suoraan hyteistä, niin kuin hyteistä ulos, niin pääsee, jos tulee nopea hätä. Niin, näin. Kyllä. Kyllä. No, kiva. Tämä on ihana laiva. Hytit oli siinä. Noin suunnilleen, niin mennään nyt sitten uudestaan tänne ylös. Ja tämä on aika kiva, kun tällainen pianomusiikki soi täällä taustalla. Joo. Ja mennään katsoa kauppa. Sehän oli se oli täällä Info ja Game Room. Eli tuossa, tässä on muuten vielä, tätä ei tullut kuvattua, mutta tässä on, no, peli. Teini-ikäisille, tai miksei vähän vanhemmillekin teini-ikäisille. Mä luulen, että kun sä hyppäisit tohon tuoliin ja rupesit ajaa jotain tollasta, niin saisit ihan niinku... Sitä mä sanoinkin, että miksei vähän vanhemmillekin. Vähän rallia. Kyllä. Hienoa. No niin, täältä varmaan, täältä kautta pääsee kauppaan ehkä. Mutta tää on tosi kiva, kun on niinku väliät nää käytävät ja paljon ikkunoita, koko ajan meri läsnä tossa. Täältä mennään Duty Free Shop, Sailor's Shop. Eli sori, mä oon taas edes. Tuolta tultiin ja vähän tässä kattelee, minkälaista täällä on. Oho, oho, mitä sä teit? Se nappas kiinni. Se ei okay. Eli tässä on vähän niinku jyrkemmät alkoholit. Upsa. Siellä on aperolit ja kamppaarit ja muut katkerot. Viiniosastot. Eka on panikkaviinit. Sitten on kuohuviinit tossa. Ja champagneita siinä ja täällä on sitten. Täällä on aika hauska. Muita viinejä. Oluet, lonkerot, lisää panikkaviinejä ja sitten tuolla mennäänkin jo sitten makeisosastolle ja tuolla takana on sitten hajuvesi ja partavedet jne. Ja kun mennään sitten tänne eteenpäin, niin täällä on sitten kaikkea vaateosastoa, tuliaisia ja muuta osastoa. Jos keskiväkeviin menee. Tällainen otetaan. Tohon se menisikö, se pystyy siihen. Tää menee tuliaiseksi serkuille. Olipa helppo laittaa se tohon. Kyllä. No niin. Näin. Sitten. Se menee keskiväkeviin siis. Okei. Okay. Se menee keskiväkeviin. Keskiväkeviin. Sen sai viedä ja sitten lapsille jotain niin makeeta. No, löytyykö? Loputon suo. No. Okei, no onhan tätä tehty metritolkulla. Et jos meinaat kaikki kahlaa läpi, niin me ollaan täällä niinku tosiaan iltaan asti. Mutta tässä olisi sitä, pitäisi seuraavaksi lähteä syömäänkin. Nyt on ostokset tehty ja viedään nää ja lähdetään saaristolaisbufeen ääreen. Johon tässä nälkä tulikin, kun toista tuntia sitten, kun viimeksi ollaan syöty. Ai
Nyt ollaan saaristolaisbuffeessa ja ainakin kalaosasto näyttää todella hyvältä. No, perinteisiä kuorimattomia katkarapuja, sitten marinoituja sinisimpukoita, savumuikkuja oli, kylmäsavulohta, muikun mätiäks toi oli, vai siianmäki, oliko se muikun? Joo. Sitten skaageni, sitten erilaisia sillejä valikoimaa, tosi monipuolisesti kaikkia kiva. Nam nam. Siis noi alkukalat oli ihan älyttömän hyvän makuisia. Ja siis tää setti täällä on haudutettu häränposkee, possun kylkee, karitsaa haudutettuna paras, no sienisalaattia, kanamakaroni salaattia, mulla taas sit otin pikkasen cesarsalaattia, sit on savustettu ankarintaa, possun kasleri, tämmönen leike, sitten on vielä paahtopaisti, poro, tämmönen no mousse, kun se nyt oli, ja sit tzatziki ja vielä pikkelöityi sipulia ja yritti peruna, ja sitten oli vielä lihapulla, pitää maistaa, koska nuo alkuruot oli niin hyviä ja nämä näyttää niin hyviltä, että jos nämä vähänkään on sitä, mitä nämä näyttää, niin on todella herkullista, mutta mä oon jo tässä vaiheessa ihan täynnä. Eli voi tulla aika tiukka setti. Katsotaan. Tää on siis, tää on todella hyvä. Tässä on kaikki hyvä. Joo. Kyllä, siis ihan hiljaiseksi vetää. Voi sanoa, että kaikki maut, kaikki tekstuuri, mitä nää on tehty, niin nää on ihan niinku huippuluokkaa. Ihan kurmea taso kama. Erittäin hyvä, erittäin hyvä. Jeppistä. Nyt se alkaa kuule olen näköjään täällä Kapellskärissäkin aika pimeetä, eli aurinko laskee. Ja näin se vaan menee. Punaiset valot oli siinä, mutta mitähän liian tarkoittaa? Ei koskenut meitä. Ei. Koska täällähän me ajetaan sitten ulos, kun köyhän talon porsaat peräkana. Näin. Joo, täällä on pimeä jo. Oh, päästään tästä satamasta. Satama-alueelta ulos, niin sitten ei muuta kuin kohti Tukholmaa ja sitten kohti Grennaa. Että siellähän se laiva sitten vielä on. Eli keulasta mentiin sisään ja perästä tultiin ulos. Se oli kiva laiva. Oli. Todella kiva. Jatko on. Kyllä. Kyllä, ehdottomasti. Tässä samalla voidaan näyttää vähän mikä reitti taatto on pois. No joo. No tässä ei montaa mutkaa ole, kun me ollaan jo. Me ollaan ulkona satama-alueelta, jos mä en ihan väärin muista. Sitten on joku vuosi, kun ollaan viimeksi ajettu. Suurin sallittu paine 3,5 tonnia. Olet rajoitetulla reitin osalla. Okay. No niin, no hylkää vaan. Mitä satamassa ajaa yli 3,5 tonnia? Nothing to clear. Tää oli, että äläpä juo jos ajat, no eipä juoda jos ajetaan. No, tää on tämmönen. Tää on tämmönen jo, ei tässä montaa mutkaa ole. Tosta sit pitäis vaan muistaa, että mites sit tosta, mutta eiköhän siinä ollut kyltit
Mennäänkö sinne, mille kaikki muutkin menee? Joo. Se olisi semmoinen hyvä. No kun nuo muutkin meni tänne. No tännehän voi laittaa. Joo. Laittaa uusi reitti. Osaisinko mä tässä laittaa? Osaisko tää niinku... No hylkää nytte. Olisiko täällä niinku jotkut asetukset, että pitääkö täältä laittaa niinku maa? Joo, kyllähän sun, tai siinähän sä laitat maan siinä, kun sä... Laitanko? Joo. Uusi reitti. Osoite. Niin, no, siinä on Ruotsi. Katoppas. No niin, tää on sen verran fiksu näkö, että se tunnistaa automaattisesti. Tää on Granna. Joo. Oh, ei graavaa. Ei oikein niin kuin saa kirjoittaa. No niin, siinä se on ekana. Mitähän tästäkin tulee? Onko se siinä joku noista? Granna Jönköping. Nää kaupunkiin vaan noin. Siitä se lähti kuule reitittämään. Mitä? Rajoitettu. Liittymästä. Noni. Ja käynyt seuraavasta oikealle. Mielikki heräsi. Mielikki heräsi, joo. Ja ei muuta kuin sit lähdetään kurvailemaan. Käynyt seuraavasta oikealle. Joo. Kyllä. Oho. Sutasko tyhjää? Ei. Nyt ei kyllä näy yhtään sua. On ihan musta. Nonni. Sitten ei muuta kuin eteenpäin ja tästä se matka lähtee eteenpäin. Nyt ollaan ajettu tommonen 115 kilometriä. Tunti 25 tollain noin pauttiaralla. Eli Tukholma ohi ollaan ajettu ja tunnelit ja läpi ja muuta. Ja onhan tää niinku sillä lailla lepposaa, kun on hyvää tietää. Nytkin on moottoritietä. Itse asiassa tonne Grennaan asti meillä olisi tommonen 260 kilsaa jäljellä. 22.51 näyttää toi navigaattori, että oltais perillä. No nyt, mä nyt ajattelin, että kokeillaan nyt kuitenkin, ettei sit rupea, että jos vähän rupes väsyttää, niin tätä puhdistamon Guarano vihreä tee energiajuomaa. Maistetaan, miltä tää maistuu. En oo vielä maistanut. Joo, no. Tää maistuu aika lailla suht samalle kuin kaikki energiajuomat, mutta tässä on niinku luonnollinen sisältö ja maku, että se mitä tästä on nyt laitettu, niin ne on sitten ainakin luonnollista, että mutta aika tommonen perus makupaletti. Toivon mukaan mä en nyt sitten koko yötä valvo, kun mä tän juon, mutta nyt on ihan hyvä tässä muutama tunti on kuitenkin ajettavaa, niin olla ihan pirteekin. Siitä mä tykkään tästä Ruotsista ajamisessa, että navigaattori, kun vakionopeuden säätimeen vaan nopeus ja sitten on melkein on koko matkan moottoritietä, niin stressitöntä ajamista, niin eipä tässä ole mitään huolen häivää, eikä tarvii stressaa, vaikka tällä mä en tykkää pimeällä ajamisesta nykyään. Mitä vanhemmaksi tullut, niin sen vähemmän tykkää pimeällä ajamisesta. Niin mutta tällä kuin moottoritiellä, niin tietää, että tuolla on riista-aidat ympärillä ja liittymäkohdat on valastuja ja näin poispäin. Niin tää on aika kevyttä ajamista sitten kuitenkin. Että näin. Perille päästiin tänne Grennaan. Nyt on kello 11, pari minuuttia yli, eli semmoinen 4 tuntia 10 minuuttia äkkiseltään tuli tää matka. Korostan, että mä en kyllä tykkää pimeässä ajamisesta, mutta tän lepposampaa ajokeikkaa niin kuin ajaa tuolta
Naantalista tähän, ei kun Kapellskärista tähän Grennaan, niin ei olekaan. Kyllä niin kuin okei, Kapellskäristä Tukholmaan, se on osittain moottoritietä, osittain moottoriliikennetietä, missä sitten on kyllä hyvin ohituskaistoja, mutta sitten Tukholman jälkeen tänne Grennaan, niin pelkkää hyväkuntoista moottoritietä, pari pientä tietyötä lukuun ottamatta, niin missä vauhtille 70 meni yhdelle kaistalle, mutta oli tosi lyhyt pätki. Muuten moottoritietä, niin satanen tuohon vakionopeuden säätimeen ja sen kun lasketteli menee jo ohi, eli kun kiva ajaa, kun aika vähän liikennettä ja rekkoja ohi, sen kun vaihtaa kaista ja antaa vaan vakkari laulaa ja mennään ohi ja lepposti. Ja sitten taas kaikki muu liikenne, mikä haluaa mennä kovempaan, niin ne pääsee taas helposti ohi. Niin tosi stressitöntä ajamista. Ja sitten tie on mun mielestä kiva, että se kumpuilee kivasti ja sitten menee. Et mun mielestä niin kuin kivaa ajettavaakin pysyy hereillä, että on vaan semmoista tasasta lättyä suoraan. Ja me like oli tosi, tosi jees. Ja sitten, en mä tiedä, meni helposti. Tosi helposti tämä patka tänne. Tämä loppu oli tämmöistä aika pientä kivaa kinttupolkua. Tästä ilmeisesti lähtee jotain luontopolkuja tai jotain semmoisia. Tämä joku semmoinen parkkis tämä oli. Sanna Bongastan tuolta Park Fortniteista. Mutta tässä nyt nukutaan yö ja katsotaan aamulla minkälainen paikka tämä on. Et ranskalainen pakettiauto tai retkiauto tuossa oli parkis kanssa. Jees, ei mitään. Nyt me lähdetään nukkumaan. Hyvää yötä.